Moikka taas! Tällä videolla mä haluan puhua sulle siitä, että mikset alkais ajattelemaan, että kaikki sujuu helposti ja vaivattomasti. Tai nimenomaan haluan, että alat ajattelemaan niin, että kaikki sujuu aina helposti ja vaivattomasti. Jos et ole vielä käynyt katsomassa mun tekemää videota siitä, että miten sun ajatukset vaikuttaa sun elämään, niin käypä kurkkaamassa se. Koitan saada tähän myös linkin siitä, jos sen osaat tähän videon päälle johonkin nurkkaan sitä laittaa, niin sitten se löytyy ainakin tuosta alta. Mutta joo, mähän on siis Anu Kankarjärvi, rahamielen valmentaja ja terveydenkin edistäjä. Ja todella, eikö se olisi paljon kivempaa ja helpompaa, että asiat tapahtuisi sun elämässä helposti ja vaivattomasti? Nimittäin asiathan tapahtuu sun elämässä just sillä tavalla, kun sä ajattelet ja uskot niiden tapahtuvan. Ja mitä mä oon ihmisiä valmentanut, niin mä oon huomannut, että ei ole kovinkaan yleistä ajatella, että asiat tapahtuu helposti ja vaivattomasti. Vaan esimerkiksi monella voi olla tosi iso kynnys sille, että pyytää apua. Ja tiedän tämän varsin hyvin itse. Olen ollut itse samanlainen, semmoinen, että ei tarvitse auttaa, että kyllä mä pärjään ja mä hoidan ja tiedätkö, mutta kun se ei ole mitenkään kovin pitkälle vievä tie. Kukaan tässä maailmassa ei pärjää ilman apua. Ja varsinkin jos sä haluat kehittää sun yritystä, tehdä siitä isompaa, tienata enemmän, niin todennäköisesti, tai voin sanoa, että aika lailla varmasti tulet tarvitsemaan myös apua jossain vaiheessa. Erityisesti voin suositella tällaista mentorointiapua, valmennusapua. Itse olen ainakin saanut siitä valtavasti hyötyä ja iloa mun elämään. Mutta siis ihan voit tarvita jotain käytännön apua nettisivujen kanssa tai whatever. Ja nyt mitä ihmisillä siis on semmoinen uskomus, että ne uskoo olevansa jotenkin heikkoja, jos ne pyytää apua. Ja siksi ne ei välttämättä lainkaan pyydä. Ja myönnän, mä oon itse ajatellut, no mulla on ollut sekin, että mä oon ajatellut, että ihmiset ajattelee, että no niin, nyt se ei pärjää itsekseen, että se on ihan luuseri, kun se pyytää apua. Joo, mutta sitten mulla on ollut semmoinen uskomus, että mä en ole siis uskonut, että mua kukaan auttaisi. Että jos mä pyydän apua, niin mä oon ajatellut, että kukaan ei kuitenkaan auta. Ja sen takia mä en ole koskaan pyytänyt sitä apua. Mä oon välillä ihaillut, kun ihmiset on jossain Facebookissa vaikka laittanut, että hei Vitska, nyt tarttis apua, että hei, että voitko tässä tilanteessa nyt auttaa, tarviin lapsenvahtiapua, kissavahtia tai mitä ikinä. Ja mä en olisi muutama vuosi sitten pystynyt laittamaan sellaista Facebookiin, koska mulla oli niin vahvana se uskomus, että ei kukaan auttaisi kuitenkaan. Ja sitten vielä, että mä julkisesti sen sinne laittaisin, no okei, vaikka kaverit vaan olisi nähnyt, mutta että olisin julkisesti sinne laittanut, että no niin, nyt mä näytän, että mä tarvitsen apua ja sitten vielä ihmiset näkisivät, että kukaan ei kuitenkaan auttanut, niin voi häpeän määrä. Joo, mutta luojan kiitos, näitä uskomuksia voi muuttaa. Ja nythän mä oon muuttanutkin tämän ajatuksen ja uskomukseni niin, että siis todellakin on viisasta pyytää apua, koska siis silloinhan sun on mahdollista päästä paljon helpommin etenemään. Joku asia, mitä sä oot pohtinut, niin kun sä saatkin siihen apua, niin sehän voi ratketa ihan tosta noin vaan. Monesti sitä voi niiden omien ajatusten kanssa kiertää vähän ympyrää ja ei niinku tavallaan osaa mennä kauemmas siitä tilanteesta ja nähdä sitä niinku kokonaisuutta ja välttämättä niitä ratkaisujakaan, mitkä voi olla siellä sen oman pyörimässä ympyrän ulkopuolella. Mutta sitten kun avaakin suunsa, että hei Vitska, mitä sä tekisit tällaisessa tilanteessa, että mulla on nyt hei tällainen ongelma, että tuleeko sulla jotain mieleen? Niin tadaa! Se toinen voikin olla, että joo, no tiedätkö, oot sä ajatellut tällä tavalla. Ja sit sä pääset etenemään. Ja miten mahtavaa on, kun voi pyytää apua.
Siinä ei todellakaan ole mitään hävettävää, vaan kun sä rupeat ajattelemaan, että kaikki sujuu aina helposti ja vaivattomasti, niin totta kai sähän haluat sitä apua. Että niin kun, sä haluat, että sä pääset helposti ja vaivattomasti eteenpäin. Et jos tulee joku tilanne, niin avaa heti suu. Että vitska, nyt on tällainen homma, että tuleeko sulle jotain mieleen? Kysyminen ei koskaan maksa edes mitään. Jos nyt vaikka jossain Facebookissa huutelet tai jossain alasiryhmässä tai tällä tavalla, niin harvoin se kysyminen maksaa. Sitten jos oikein tehdään joku virallisempi sopimus, niin totta kai sitten myös maksetaan siitä, mutta aina kannattaa kysyä sitä apua. Ja mun piti sanoa, ootas nyt mä mietin. Joo, nyt se tuli mieleen. Eli mä haluan nyt haastaa sut ja kokeile ainakin viikon ajan tätä mantraa, että kaikki sujuu helposti ja vaivattomasti. Ja sitten myös saa itses kiinni niistä ajatuksista, että jos sä rupeatkin menee väärille urille ja silleen, että niinku voi helkkari, kun tää on nyt niin vaikeeta ja miten mä tästä selviän. Niin sitten niinku sano stop, pysäytä itsesi ja ne sun ajatukset. Ja sitten sanotkin, että ei, tähän löytyy ratkaisu helposti ja vaivattomasti. Tämä menee helposti ja vaivattomasti. Ja niin kun muistuta itseäsi, että asiat voi mennä helposti ja vaivattomasti. Todellakin. Ne voi mennä niin rahan suhteen. Sä voit tienata rahaa helposti ja vaivattomasti. Sä voit löytää sen lapsenvahdin helposti ja vaivattomasti. Sä voit kasvattaa sun yritystä helposti ja vaivattomasti. Löytää uusia asiakkaita helposti ja vaivattomasti. Mieti, kun sä ajattelisit koko ajan, että asiat sujuu helposti ja vaivattomasti. Kokeile tätä nyt ainakin viikon ajan, eiks vaan? Ja omaksu enemmän sellaista Peppi Pitkätossu asennetta. Peppi Pitkätossu on kuulemma sanonut näin, että tätä juttua mä en olekaan koskaan vielä kokeillut, niin mä oon varmasti todella hyvä siinä. Just näin. Oleta jo valmiiksi, että hei, kaikki sujuu ja kaikki tulee menemään helposti ja vaivattomasti. Yes. Hei, toivottavasti sait tästä nyt ajatuksen siemenen sinne ja ihan laitat tämän helposti ja vaivattomasti mantran myös toimintaan, koska ne asiat oikeasti, ne menee just niin helposti tai vaikeasti, kun sä uskot ja ajattelet. Niin eikö kannata uskoa ja ajatella, että ne meneekin helposti ja vaivattomasti? Yes. No niin, toivottavasti tämä mantra jäi nyt jo sun päähän ja korviin soimaan koko viikon ajaksi ainakin. Joo. Mut hei, jos tykkäät tällaisista lyhyistä vinkkeistä, mitkä muokkaa sitä sun mieltä ja erityisesti sitä sun rahamieltä, silleen, että sä jatkossa voitkin sitä rahaa saada helposti ja vaivattomasti, niin laita ihmeessä tää kanava tilaukseen ja jää kuulolle. Seuraavalla kerralla taas jotain muuta vinkkiä. Yes, moi moi!